Pitää olla tähän valametti lämmitykseen taas, kun pitää nuo olokatopit vaihtaa. Saa nähdä monta kertaa tuo rumuihin, että navetan taakse tällä kertaa. Tässä oli kyllä huoltokirjasmerkintä, että tähän on vaihdettu 82 vuonna olokatopit, mutta se voi olla, että pitää vaihtaa nyt uudestaan. Mennäkö tuo vaihtoväli ummes? Mä en tiedä paljon, mitä sä saa ajaa, mutta... Mä olin siinä viime viikonloppuna penkis, niin mitäs sä oot tällaisin laikainimus saanut tehtyä? Itse nuo laattiot tuohon viijattihin ja kynnykset ja pyöränkotelot ja tolpan paikat ja linkikotelot. Sitten se onkin melkein viikon siinä seissy. Kiinnostutilaan nämä tolopat, niin nämä pystyy hyödyntämään kummatkin nuo etu- ja takapäänomat. Etupäänomat on vaan paljon tympiämpi laittaa kiinni, kun tämä on tällainen. Tämä rakentaa joku omat systeemit tuolle. Ja muutenkin vähän lyhkäinen tämä. Ja kaikki luovuus käyttöön. Ei mitä? Nämä rälläköidään pois tuosta, niin kääntyy pyörät huomattavasti enemmän kuin se, että nämä on niin rajoittajat tälle kääntymiselle. Kun ottaa rälläkällä pois, niin tuo kääntyy melkein puolet enemmän tuo rengas. Vielä kun se hammastanko muodaa niin, että ne kans kääntyy sitten. Kuinka korkean tein nää pyörän kotelut sun autossa, niin hyvä katsoa YouTubesta. Mitä toi on nyt kun tekee tuota paloseinää, niin kannattaa ottaa niinku huomioon? No en mä tiedä. Kattoa nyt vaan, minkä mittaista haluaa sitä leikata. Nuo pois on nättyä sopittaa tonne väliin ja... Voin, että tulo tiivis. Niin, että tulo tiivis, joo. Sehän pitää olla ihan palotiivis tai paloseen. Mun on pakko kuvata, kun säkin kerran teet jotakin. Jep! Voittaako sille? Saatiin tosiaan Kokkolan varaosavälityksestä tuollainen asiallinen työkaluvaunu. Tuollainen vaunu maksaa 370 ja sisältää alvin. Ja sä voit ottaa suoraan Tuomaalaan Topin yhteyttä, jos sä haluat itsellesi tuollaisen vaunu. Mulla on itellä kotona tämmönen vaunu ja voin sanoa, että nää on hintalaatusuhteeltaan oikeinkin päteviä. Ja posti tai skenkkeri kuljettaa tämmösen suoraan Kokkolasta sun kotiovelle oikeinkin edulliseen hintaan. Mä testiä vetää tällä, mutta haaruksen ja eikä se ainakaan kuukauteen pääse, niin jos vähän kävis kokeilemassa tuossa nuo, vähän kokeilis kiihdyttää. Thank you.
Kuinka se nuo lämpes? Vähän veikkaa tämän Kiinan vesipumppu eikä pysy joukossa tuolla. Minkä holtaan niinku muuten? Ihan ok. Hyvä se sulle. Ensimmäiset testit vedetty ja muuten kyllä toimii hienosti, että alustaa nyt pitää säätää vielä, että se lähtee tuossa lähdöstä suoraan ja pysyy etutassut maassa. Mutta tämmöisellä vanhalla asfaltilla on kumminkin mahdoton semmoista samanlaista lähtöä ottaa, mitä kilpailutilanteessa, koska tämmöisellä vanhalla asfaltilla pito on kumminkin paljon rajumpi. Joni vähän uhkaa, että se on tuon toisen kanssa yhtä aikaa testillä sitten, mutta ei se nyt tainnut ihan keritä silti. Meillä oli tosiaan tavoitteena, kun me lähdettiin tekemään tätä videosarjaa, tuoda sitä esille, että jokamiesluokassa on oikeasti siistejäkin autoja. Ihmisillä on tosi usein sellainen kuva näistä vehkeistä, että nämä on kauheita sillipurkkia, sellaisia perunabussin näköisiä. Niin kuin nämä valitettavasti kylläkin se onkin hyvin vahvasti. Että kyllähän näitäkin autoja voi rakentaa sillä lailla, että laittaa niinku käytettyjä materiaalia, ottaa jostakin muista autoista pelliä ja jarruosia ja tällaista, mutta tämäkin auto tuli vähän niinku näyttelykäyttöön ja vähän niinku sellaiseksi maskotiksi kumminkin, että käytettiin uusia materiaaleja ja koittiin tehdä niinku kaikki viimeisen päälle. No mitäs se nyt on niinku järkeä rakentaa tällainen auto? No ei se oikein mitään järkeä olekaan kuin hyvän ajattelua, mutta tää on vähän sellainen homma, tässä nälä kasvaa syödessä tässä autorakentelussa. Mäkin olen tehnyt ensimmäisen auton, niin se oli kuplavolsu, mikä oli Golfin oma mäntä, moottorilla oli silloin. Ja se tuntuu silloin niin kalliita, tuumat, ettei ikinä enää uutta tehdä, mutta tästä se on tuollaiseksi se on mennyt 6 vuodessa. Se kilpailu on kuitenkin niin pieni sitä osaa, että en mä ainakaan tykkää sellaista, että haet sä valmis auto ja mennään sillä kisoon, ettei sinne mitään kivaa. Se on niin mielenkiintoista, jos pystyy kehittämään tässä autorakentamisessa jollakin lailla. Mä tiedän, mehän tässä voi ylhä vai alhapäin, mutta menee nyt se johonkin suuntaan. Näitä autoja voi tehdä niin tosi monilla tyylillä, että esimerkiksi jonkun etuvetoisenkin voi tehdä, että sinne laitetaan turvakaarit sisälle ja se on oikeastaan siinä, että mun mielestä väärä tapa ei ole harrastaa ikään autoja tehdä, että se on niin kuin näitä haluaa tehdä. Tuokin tuli 9. auto, minkä mä oon tehnyt ja sehän on tarkoitus saada vähän parempi kuin mitä edellinen auto on ollut. Ei se tietysti aina onnistu, että ittenhän tätä autoja tehdään ja jos tulla on hyvä, niin se on hyvä ja jos tulla on huono, niin ei voi mitään. Ja kyllähän se on ihan selvää, että harmittaa, kun tuolla menee kisoihin ja se menee hyvin todennäköisesti kaupan, mutta sitäkin vaan ajattelisi, että toivottavasti ei mene kellekään jopparille eikä mene mihinkään museoon. Että kyllähän sitä aina toivoisi, että menisi sellaiselle, joka malttaa itse tällä ajaa. Tämä video nyt oli vähän tällainen lässy, mutta ei tässä nyt ihan kauheasti tapahdu, Joni tekee pyörillensä tuon sen uuden ja sitten ruvethan katsomaan sitä veteraaniautoa pikkuhiljaa tallihin päin. Ja tällä mun autollahan nyt ei oikein testiä vielä päästä ajamaan, koska kelit nyt on mitä on, mutta ainakin ollaan vähän päästy kiihdyttämään jo sillä. Että. Kiitos kun katsoit videon ja muista tilata kanava, tykätä videosta, seuraa mua Instagramissa ja Joni ja Karulla, jos tulee vastaan. Se on moro.